Ja oikein hyvää päivää, arvoisat katselijat, ja tästä jatkuu sitten lisää Joulupitinin pelailua, sieltä minne viimeksi jäimme Joseph sekoille ja ei osaa tulla samalla ovenavauksella sisään, tai ulos, miten se nyt ottaa, ollaan hautausmaalla. Saa nähdä mitä täällä sitten tulee, varmaankin veikkasin, että hyvin paljon jompeja. Hold on a minute. Let me climb up here and see if I can get a look ahead. Jolle on kovin hauskaa, siellä näkyy ainakaan. Mutta Joseph, älä nyt hyppää sieltä alas kuitenkaan tapaittes. You alright? Yeah. Onks tää mun naama tälleen parempi? Hei, Kidman. Vai onks se... Hey, that's Kidman. Tälleen parempi. Vai onko se mitään eroa? Nyt niinku mun toinen puoli naamassa näyttää ihan oranssilta. No niin, Josephille snipu. Näyttää kyllä vieläkin. Ihan sun. What I found. Seems to be in working condition. Go on ahead, I'll cover you. Ja tämän päivän juomana toimii kylmä kaakao. We got out just in time. Okei, Joseph, anna suojatukea. Suojatukea, siis tuli tukea. Mä ilmeisesti käy tonnella menossa. Oi, mulla! Okei, rauhoitu. Ei, what? Eikö me voitais olla vain ystävä? Hei, Joseph, sun piti antaa tuli tukea. Ammu se! Come on, Joseph! What the heck you doing? Ammu takasi. Hei. Juokse. Ei juokse. This ain't nice. This ain't nice at all. Hei. Tää on tehty. Miks ei se juokse? Joo. Enää muista mitä pelata. Joo. Mut jännää miten nää palaa täällä vedessä, mut ei se mitä. Joku ampus. Ammuskelee vielä jossain. Ei nyt tullutkaan se enempää. Mulla oli, että niitä tuli ihan hitosti. Parempi näin. Joseph menee siellä. Rampuneja. Tässä on tämmönen trapdoori. Kiivasta. Hei! Te ei äskenkään juossu. Totta, varataan, niin saadaan toi haulikon kuti mukaan. Ei oteta vielä, jos täällä on meinaa lisää, niin... Lisää porukkaa tulossa, niin säästetään ne. Ja sit ammuskellaan vähän ja sit... Sit käydään hakee! Niin, toki! Toki! Totta kai! Joseph! Se tuli tuki! Se olisi ihan kiva nyt! Se olisi hyvin kiva nyt! Stunnaudu! Älä sitten! Joo, varaukset aina! Ehtii mukaan! Aimulima! Miten lähellä se on? Se on aika hidas tyyppi. Hei. No syytään nää tyypit palaa sit, kun se tulee. Ei vitsi, varmaan... Joo. Ei ehkä paras suunnitelma, mutta nyt vois... Kyllä puuttun! Musta tää ruvinen polttosuunnitelma ei ihan toimi. Ei se ihan toimi. Okei. Okay. Nämä on ihan oranssipunainen. Täytyy varmaan säätää tätä kontrastia vähän. Ei se mitään. Onks tää nyt sama juttu, että mä näen itseni nyt ihan punaisena, mut sit jotkut ihmiset näkee sen taas eri värisenä, niinku oli se mekkosyndrooma muutama päivä sitten täällä netissä taas. Se on hieno tää internettikö. Oli niinku asia, aihe mikä tahansa, niin se vaan voi nousta niinku
koko maailmana niinkö huulille. Puhe, koko maailman puheenaiheeksi. Oli se sitten mikä ikinä. Hyvä se olikaan. Okei, tätä ei voi skipata. Okei, antaa tulla vaan. Mikä meri? Näytä. Mistä suhun on? Aika kova. Josta vaan sen ohi. Himat mukaan, kun ne ehtii. Mitäs paljon muuta ei. Okei, mitäs täällä? No täällä ei yhtään mitään, siellä on vaan hautakivi. Okei, toi on jännä. No mennään vaan tänne piiloon. Mikäs tässä? Mikäs tässä piileskellessä? Katsotaan toi saman tien toi syringe. Hei! Niitä on kaks! Ei tää oo reilu. Tää on yhtään reilu, hei kaverit. Olisikohan explosive on aina pars. Mutta tähän kaveriin, kun sitten me ollaan vähän vaikoitettu suoraan perhekalleuksiin, eikä yhtään hetkahtanutkaan. Tai noin tos mukaan. Sit josta. Okei. Okay. Tässä on vissiin nyt tarkoitus ihan vaan tappaa noin. En mä muutakaan niinku keksi. Okei, okay. Hei, odottakaa kaksi jättiläistä. Minä luen täällä viestiä. Graveyard note. Walt, I've gone to get Donna back. I saw how to get into the wolf's den and I'm getting her back. I won't let her be a sacrifice. Don't follow. So stay and watch the family. I'll bring her back. Daniel. Se on hyvä, kun on tämmösiä noteja, mitkä ei liity yhtään mitenkään. Mihinkään. Mut ei sillä mitään, tai sit se liittyy, mut mä oon vaan... En vaan tajuu. Kyllä vissiin täytyy ihan vaan tappaa. Mut nyt on ongelma. Onks mun jäämuoli? Oh. Käytetään semmonen. Oh, nice! Hei! Hei! Kuka minun polttaa? Jason! Ei kun, mikä sä oot? Hei, tosta pääsee läpi. Tos mulle pääsee läpi, ihan varmasti. Tän mä tiedän. Miksi se muuten olisi tommonen rikkinäinen? Eikä... Ei mitään. Ei se mitään. Okei, eli tuolla jäällä pystyy tunnaan ne ihan hyväksi aikaa. Flashi, harppuuna, tuli. Myrkky. Mitä myrkky tekee? Mä en niinkö koskaan ymmärtänyt, mikä vitu tässä on. Ahaa, mulla oli näköjään vielä jääpoltti jostain kumman syystä, mutta ei se mitään sitten vissi. Kokeillaan sitä myrkkyä. En mä tiedä, tekeekö se yhtään mitään. Se haisee. En mä tiedä, tekeekö se mitään muuta. Tavutaan sitä naamaa. Ja sitten ei. En mä kyllä tiedä, tehoks tää snipukaan kovin hyvinkö. Joseph ihan tuolla sniputtelee eikä mitään niin oikeastaan käy. Ai ai ai. Mennään piiloon. Ei, mennäs nyt sitä... Joseph vielä kiusaamaan. Okei. Ja bam! Reikä ottaa eikä mitään! Onneks tää on tämmönen? Helpottaa kummasti. Ai moi. Ai moi. Ai moi. Täällä on nopeempi. En oo mikään American Sniper. Hei, se on nyt ihan koko ajan mun kivus. Mä en nyt sille Josephin kiusaa. En oo nähnyt American Sniperia. Pitäis ehkä kattoo. Mikäli se ei oo vaan semmonen ihme propagandaleffa.
Mä veikkaan, että se kyllä on, mutta jos olette nähnyt, niin kertokaa ihmeessä, mitä tykkäsitte. Vai tykkäsittekö ollenkaan? Mitähän me nyt keksittäisiin? Mä tein, kokeillaan shokkia. Jos se tekee mitään. No voi jumalauta se! Se ei edes tonne! Ohi, olkapäästä, mä oon aika taito. Mitä sitä käyttäisi käy tällä kertaa? Päähde on paras. Ja se nyt tommosia turhia käyttää kun on. Vanha kun on räjähden nuoli. Ei kyllä tee yhtään mitään. Eikä siellä sitten, olikol vaan. Eskimää kun tulee. Hei, se oli muuten siellä. 2-on-2, yeah. Näet tuskin tarvii polttaa. Shit. A dead end. I'll look for another route. Niin kyllä näyttää olevan ihan ehjä, mutta... Sit kuitenkin tässä on tämmönen, että jos mä en polta näitä, niin sitä tulee myöhemmin tässä pelissä uudestaan. Tai mä tiedän, mä nyt luotan teihin, jättiläiset, mä luotan teihin. Toivottavasti luottamisen arvoisia. Oliko täällä se? Joo, tää nyt. Hevospatsas. Hei, wait a second. Mä käyn hakemaan yhdet haulikon kudit sieltä ihan alusta. Koska semmoset mulla sinne jäi, niin... Niin. Pitää kerätä resursseja. Tämmöisessä pelissä muuten pärjää. Ja mä tiedän, ihan hyvin tässä on pärjännyt. Ei tässä niinkö... Ois sillä lailla tullut pulaa ammuksista oikeastaan. Aina mulla on ollut panoksia. Resident Evil 4 jossain kohtiin. Haluan käydä vähin. Mä katsoin, että mitä, sieltäkö se oikeasti nousee. Ei sen tässä. Joo, mennään. Eteenpäin. There was something about a horse in that house back there. Let me see what I wrote. The secret door. I guess we go down. I guess so. Olet kyllä Joseph viisas äijä. Siitä vaan. There's something about this horse. Ducks. Pulma ratkaistu. Okei, miksi me ollaan taas täällä? Tarkoittaako tämä chapteri vaihdosta taas? Mitä luultavasti kyllä. Vai miksi muuten me yhtäkkiä ollaan täällä ilman peiliä? Ei oo avaimia, okei. No mennään katsoa mitä täällä tapahtuu. Mikäli tapahtuu yhtään mitään. Jos ei tapahdu, niin Cool Cat sit taas soimaan. You don't need to worry about me. Kyllä varmaan. Aamme niinku tiputti jälle se Sebastian. Oli päänsä ja menetti tajuntansa. Okei. Okei, because that is nice. My favorite. Hei, tuolla muuten on joku. Jumalauta. Ot tästä. Tässä pitäisi aina sanoa joku hieno syy aina joka kerta kun lyö sitä. Saat tämän, koska... Sanoit minua urpoksi kakkosluokalla. Saat tästä ihan vaan, koska mä haluan tehdä niin. Hei, se muuten kuoli. En mä tiedä. Kuitenkin on trofe, että lyö kaikkia ruumissäkkejä. Jokaista ruumissäkkiä. Suomen kieli on vaikea.
Laitas toi valo. Kyllä ja ihan hyvin hyödyttää. En ymmärrä mitä nää niinku tekee nää ruumiilla. Kun jos ne haluaisi niinku syö ruuaksi niitä, niin niistä pitäisi ottaa veret pois. Että ne pysyy hyvänä. Ei ne näytä kovin niinku verettömiltä. Okei. Okay. Checkpoint ja pulmaratkontaa, niinkä. Se ei tuskin nää näitä syö, koska tää on tämmönen rituaali. Alttari, mikäli. Siinä on joku vipu. Siellä on joku elävä. 3. Onkohan pamauttaa napin otsa. Okei, mitäs tää nyt ikään? On laatikoita. Barrel! Okei, stop. Okei. Täällä on sovittu. Tänne näkyy ottaa crossbowia tota kapasitia lisää. Nyt mä sitten viimeksi... No joo, täytyyhän täältä. Menisin vaan sanoa, että viimeksi kehui sitä, että kylläpäs täältä nyt löytyy vaikka mitä kamaa, mutta nyt ei löydykään, mutta sitten heti löytyykin. Tässä on joku pulma, koska 3597. Doesn't mean anything to me, should it? Hold on a second, I jotted something down earlier. Okei. Check your time. Se on ihan hyvä, että peli ratkaisee pulmat puolesta. The sacrifices need to be lowered onto the proper altars, and the safe way to him will be open. Maybe we should look around here a little longer. We should. Kuuli äsken, että joku niinku jotain kuiskaili. Mitä näin tekee? Problem solved! Täh! Oliko se muka oikeesti tossa? Näin se on ainakaan näy noita juttuja nää. Mitä ihmettä oikeesti? Ei se voinu olla tossa. Täällä on varmaan jotain. Mikäli vaan Sebastian haluaisi hypätä sen. Ainakin haluu. Täh! No tota ei voi vääntää. Siis oikeesti, oliks se tässä? Mä oon hyvin hämilläni. Oh, wow. Okei, ehkä se ei ollutkaan tossa. Tässä on joku aika minä. Missä täytyy mennä? Tätä ei voi enää vääntää. Voipas. Mikä sit on tän numero? 5. Mitä tapahtuu, jos mä vaan juoksen? Mitähän tapahtuu, jos juoksee käyttävään, josta tulee piikkiä naama? Niin, mitäköhän? Onko se siinä? No mä tiedän, ei mennä vielä kattoo. Mä haluan käydä hakemaan nää lootit täältä. Ihanaa loottia. Yeah. En mä yhtään tiedä, mitä tossa niinku oikeesti pitäisi tehdä, mut väännetään vaan kaikkia, niin kyllä se jossain vaiheessa menee oikein. Uskaltaako tästä nyt mennä? Hei, se onnistui. Oh no. Mikä? Elekutti toi. Missä? Elekutissa. Mennäänkö me hissiin, joka menee jonnekin pinkin veden syvyyksiin? Ei kuulosta kovin hauskalta. Tämmönen
huvipuisto laita yhtään, mutta eikä ole paljon vaihtoehtoja joo. Ah, ylös. No okei, okay, hyvä. Mitä juttu on? Lisää sarvikuonon sisälmyksiä vai mikä se oli? Norsu. En mä muista enää. Kyllä täytyy kiertää koko huone läpi, ettei jos siellä olisikin jotain. En tiedä, hei tässä kyllä tästä paikassa ainakaan ole yhdessä oikein mitään hyötyä. Nyt toi. Tätä kiertää miten koko... Wow. Oh my fucking god, mikä tää? Mikä se on? En tiedä, mulle tulee morsu mieleen tosta. Tosi sillä ei ole kyllä toista jalkaa ja käsiä. Okei. Okay. Okei. Okay. Lisää päiväkirja. The military lab note number one. It had to have been God's will that these two twin orphans survived. They were baptized and given medicine. Noon and his brother Chen quickly recovered, but just as quickly did their apparition or progress. Of course, they are twins, but for some reason, their growth patterns exhibit identical values. 12 hours after serum administered, Noon, Chen, joo, sama pituus ja paino, body temperatures elevation, pain in lower extremities evident. Onpa sit vaikeita sanoja. 24 hours. Nopeasti on kasvanut. What does I stabilize? Sleeping short intervals. 36 hours. Semi-conscious speaking to imaginary person. Viestiä pukkaa. 48 hours. Agitated administering sedative. Oliks nää ne kaksi äijää, ketä vastaamme just äsken taisteltiin? Saattaa olla. Koska kaksi samannäköistä tyyppiä, jotka on kasvaa nopeesti. Ja nyt tulee soittu. Ja no niin. Ah joo, tänne jäätiin, joo. Okei. Okay. Jeses. Ah joo, tässä oli tämmönenkin, okei. Okay. Ne on ja Joan vai mitä ne oli? Okei. Okay. Joo, kävin hakea tuon mun veljen koulusta. Joten jatketaan vaan. Vaan sen takia muista sitten, että missä täällä mennään. Täällä tulee zombikoiria vai? Onks täs jo tullut? Ei kai vielä tullut. Okei, mennään vähän hiipien. Suotaisi vettä taistella. Mitä on zombikoiri? Miku siellä murisee? Jättimäinen zombihurtta. Ei vitsi, onks toi ihan tyhmä? Kokeillaan tällä, että mä laitan tämän lampun pois. Ehkä vähän rakeisempi, mutta ei ainakaan ole ihan oranssinaama sentään. Kokeillaan näin. Vedetään puolet videosta näin ja puolet sitten taas toistepäin. Voiko näitä räjäytellä? Tuolla oli jo kerran tämmönen samanlainen seinä. Nyt tää on ihan täsmälleen saman näköinen. Ei vitsi, vois kokeilla oikeesti. Koiran, kun noi räähdenuolet on kuitenkin sen verran halpoja tehdä, että... Testata! Testata tota... Jos tommoset voi oikeesti sit räyttää. Aina tuon vaan, että jonkun pitää mennä etten lähellä, että ne räjähtää. Osakohan mä ampumalla? Ei mitään. Okei, okay, se on vaan. Se on vaan. Okei, okay, no mennään. Ajattelin, että se on joku semmoinen Legend of Zelda, että... Ei mitään ihmettä. Sillä on niinku se alkuperäinen silmä kuollut, mutta sit sillä on tommonen jättimäinen mulko. En aloittaa sitä tuommoista vastaan. Resident Evilin koirat kyllä jo tarpeeksi kammottavia. Ei. Taas. In the next level. Kyllä varmaan jossain vaiheessa tuota vastaan taistella. Musta tuntuu.
Miksi se muut olis tossa tolla esillä? Niin, että Legend of Zelda tyyliä. En oo kyllä, mä en oo pelannut ajattakaan Legend of Zeldaa, mut... Oma videot kattelun näin. Mun veljellä on DSL, mutta en oo itse pelannut. Mut se siihen on seinissä on semmosia niinku... Just tommosia rakoja. Sit jätät siihen heittää pommia. Puff, sala hui. Auki. Wow. Doge nyt ottaa ihan rauhassa, eikä rupee meitä syömään. Mitä hittoo? Näissä kyllä näy, mutta siellä se vielä murisee. Niin sit tiedä, mitä se aikoo. Mä luulen, että se ois päässyt vapaaksi, mutta en mä tiedä. Miksi sinne on sit? Can you get it open? Ah niin, Joseph hoitaa kaiken. Oop, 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 ennen hikkajuoma. Ai että, se on niin ihana, Joseph. Ei, ei. Ihana, Joseph. Ei kai se kuollut. Ainakin sillä on heltit tossa ihan tän. Okei, okay, boy. Istu, istu. Hyvä koira. Hyvä doge. Much scary. Eiku mitä se menee? Such gross, much scary. En mä tiiä. Hei, Sebastian ei taas halua juosta. Juokse! Onks mun nyt näpit tää hukassa? Ei. Se pitäis juosta. Miten se juokse? En mä tiiä. Eikä muuta kuin tommosille vaan saunan taakkeja. Kuulakalloa. Vai? Eikö? Sebastian juokse! Mikä sinua vaivaa? Syringeen suoneen. Mä kyllä kuolen. En mä pysty tota mitenkään... Ellei... En mä käytä tälleistä. Ellen, mä ammun sitä ihan huti. Ku... Mä en ymmärrä miksei tää juokse. Tuu tonne mun pommin luokse. Ei. Joo joo, siihen. Nais. Läpäs siellä. Eiks kyllä mieltä aloittaa tää taistelusta, kun tää nyt alkoi niin huonosti? What? Ammuit molemmat. Kuulit samalla. Miksei hän juokse? Hei! Oh my god! Teitti sen takasin. Nyt juoksee kyllä. Sebu juoksee. Miks et juoksu? Hetki sitten. Täältä tulla vaan. Miten mä juoksen karkuun? Pitääks mun vaan ampua sitä ja stunna? Vai häh? Nyt ei kyllä Sebu enää juokse. No kello on vaan sitä ampumista sit. Get stun! Joo! Nice! Sen pää on. Se on niin monta päätä, että mä en tiedä mikä, mitä niistä ampuu. Oi oi oi. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Wup, wup, wup. Tuolla on valmiina. Duck Huntissa ikään, nyt on kyllä vaan Doge Huntti. Doge. Onks niinku Doge vai Doge? En mä tiedä. Kela taas nyt äkkiä, kun menee sinne pusikkoon piilla. Tää on itseasiassa aika helppo bossi fight. Ottaa vaan, et sä aina tulee ja... Jahuti. Jälkikin kun vaan muistais väistellään. Ui vitsi, nyt ollaan vähän turhan lähellä. Onks se sillä, että jos Sebun heltti menee tarpeeksi alaseksi, niin ei pysty enää juosta. Hei, mulle on lippas kuteen! Verhana. Okei.
Hienoa tulla. Mulla ei ollut taskaa! Se onks, mut mulla oli kurit loppu. En mä tajunnu. Mä luulin vaan, että ei ollut päässä. Mun kylmä kaakao ehti ikävästi vähän jäähtyä tässä. Meljonaa kuin retkellä. Enää kovin maittavaa. Okei, eli mä teen sillä, että mä aina kun se hyökkää, niin mä losautan haulikolla päähän. Kun se siinä maassa makailee, niin revolveri palaa. Ei. Siis se on liian kaukaa. Ne ei osunut tarpeeksi moni. Tai jotain semmoista. Jotenkin ne olisi varmaan meni. No, koetpas nyt tehdä jotain. Niin, sinne puskaa piiloon mene. Noin. Sota revolveri. Losautetaan sitten muutama kerran tällä. Suoraan tuohon kivaan silmeen. Huup. Oi, oi! Se on hauska, kun bossit keksii uusia kikkoja. En saanut odottaa tällaista hyppyhyökkäystä. Nice. Ammutaan siihen vaikka tämän bolt. Ei, se ristaa sen pois, okei. Okay. Boltille ei tee nyt oikein mitään. Oi, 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 oi. Okei, nyt ollaan turhan lähellä pusikkoilla. En tykkää. Annaan tulla vaan, Doge. Such hide, such... Not sneaky. Oi, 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 oi. Vissiin vaan pitäisi niinku aina vaan haulikkoa vaan käyttää, kun se lähtee tolleen ryntää, että ei oo hyvä. Onks mun kutee tuolla? On se yks. Ei, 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 ei ehtynyt. No? That was pretty anticlimactic ending, I would say. Se vaan, bleh, kuoli. Ei tullut mitään semmoista hienoa räjähdystä sille, tai ei. Ei vissiin kuollutkaan. Ei se kuollut. What is it? I dropped my glasses back there. Fuck. Round 2. Here we go. Otan nää... Joo, nice. Mitähän nopeasti se jääboltti oikein jäädyttää? Mä en tiedä. Tulikohan tähän nyt jonkin sortin checkpointti? Luultavasti. Mikä syringe? Okei, menoks vaan. Onks se sun haulikkoa kuten heti? Mielenkiintoista vaan nähdä, mistä puskasta se tulee. Okei, doge. Tule, tule. Tse, tse. Noni. So you can search. Sitten se vaan... No, eikö se oo noin tossa? Kimaltelee mukavasti. Täh. Joseph's glasses. Joseph has... Well, the same pair for as long as Sebastian has known him. Jos tykkää laseista, niin mikäs siinä? Tuo on kyllä joku... Oi, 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 oi! Se oli lähellä. Ei, mitä tapahtui? Oh no. Kuva hävisi. No,
Voi herra jes. Menikö multa netti, vissi. Sorry. It's not just about being unable to see. It's about feeling normal. It's all right. Let's focus on finding Kidman. Voisiko tuonne vielä mennä? Ei pysty. Aha. Et ole tarpeeksi pieni doge. Tässä on pelattu aika kivan paljon jo. Jotenka mä luulen, että... No ilman ase ei ehkä näe. Tää on hienommin tehty katedraali kuin Assassin's Creed Unitissa. En mä tiedä, en oo itse pelannut sitä. Mut joo, jätetään tää video nyt tähän tää kertaa. Sebastian ja Joseph sanoo moro ja moikka ja ensi kerralla tulee sitten jotain uutta. Jotain uutta luvassa ensi kerralla. En vielä paljasta mitä. Se sitten, no sen sitten näette ensi kerralla. Jotain ei muuta kuin jos tykkäsit videosta, niin muistakaa painaa tykkäysnappia ja me näemme sitten ensi kerralla jonkin uuden parissa. Minun nimeni oli Markka. Se on moro ja seuraavaan kertaan.